No niin, morjesta. Tämmönen nopea tilannepäivitys tähän väliin. Eli nyt tulevana lauantaina Pielavedelle järjestetään muikkufestivaalit. Mikropite on siellä paikalla. Minä olen siinä Korpistore Kojula seisomassa 10-16.00 välisenä aikana. Minä otan mukaan näitä erilaisia lajitelmia. Mulla on Alburnus ja Decapod-lajitelmia. Niissä on mukana jikit ja jikipäät tukahtelemaan paikan päälle. Korpistorella on paljon kaikkea kalastukseen ja eräilyyn liittyvää muutenkin siellä tarjolla. Että tule moikkaamaan, tule kertomaan kalatarinoita, jutustelemaan. Nämä muikkufestivaalit, tämä on tämmöinen ilmainen koko perheen kesätapahtuma. Siellä on jos jonkunlaista tapahtumaa. Käy katsomassa tarkemmin, mitä kaikkea sieltä löytyy. Nämä on tosiaan Korpistore Kojula seisomassa 10-16.00. Näitä ei hirveästi ole näitä erilaisia lajitelmia, että kannattaa olla ajoissa paikalla, jos meinaa saada semmoisen kuin haluaa. Mutta nähdään siellä. Tule käymään Pielavedellä 29.6. lauantaina. Siinähän tuo on. Mennään tuohon tähän näin. Tämä on aika hyvä. Voi olla kyllä tuota haukikin, mutta epäilen, että mä oon kuhaa. Katsotaanpa, en tiedä näkyy. Eikä mukaan nähdä. Ihan viereen tipahti. Voihan se olla, että se tipahti sitten pikkusen väärälle puolelle. Nyt tuo ui vastaankin. Nyt tulee. Hyvin tulee. Katsotaanpa nyt. Siinä se olisi vieressä. Ei, meni ihan pikkusen. Pikkusen ohi. Katsotaanpa. Vielä uusi. No nyt kyllä tulee ainakin kohalle ja noka ette. Nyt! Joo, oli. Oli kuha. Kyllä, siinä on muuten toinen tuossa alla. Heitetään sekin. Otetaan tämä ensiksi. Kyllä. Reilu 50 kuhaa tuolla Alberunuksella heittelee näitä tänä iltana. Siellä on 15 kanssa. On kaksi. Kumpiko näistä olisi sopivampi? Se on tuo jälkimmäinen tuo. Tämä on parempi, kyllä. Tämäkin on tuommoinen 50 pintaa oleva kala. Tämä on live on siitä erinomainen, että sinun ei tarvii välttämättä yhtä alamittaista kuhaa oikeastaan onkin. Ellet voi ahvenia onkin, niin silloin ne sekoittuu kyllä toisiinsa. Pikkusen jää vajaaksi tämä heitto. Otetaan uusi. Mihinkä se meni? Tuon takana. Pienessä liikkeessä on tuo kala. Joo, ei osunut. Kymppi. No nyt tulee tosi nätistä. Otetaan tuosta pikkusen lähemmäs ja tiputetaan siitä. Kyllä, aika nätistä. En tiedä näkyy kameraa. Tuossa on jiki. Siinä oli kala. Iski heti, kun tuli tuohon näkökenttä. Tämäkin on tuommoinen 50. Just täydellinen. Ei isompi eikä pienempi. Kyllä. No. Hieno kuha. Jos joku epäilee minun silmääni, niin voidaan me mitata tämän. On. 1, 2, melkein 5, 3. Semmonen kuha. Otetaan kuha talteen. Mikropite on nyt tulevana viikonloppuna Pielavedellä. Siellä on tuota Korpistoren toimistopaikalla, niin minä olen siinä samassa puljussa. Minä otan mukaan noita Alburnus-lajitelmia ja jotain muita lajitelmia. Tuu käymään paikalla. Tuu juttu sille. Siellä on muuten kuhaa. Mä ei välttämättä ihan oo 50, mutta otetaan tuo kuitenkin.
jos se vaan hyväksyy alpurnuksen, niin matka. Heitto ainakin osuu yllättävän hyvin. Vähän vinnu. Nyt se on siinä hyvin lähettyvillä. Menikö nokan väärälle puolelle? Taisi mennä. Kyllähän se meni, kun se ui tuonne. Jos se jää vähänkin tuohon pyrstön puolelle, niin eipä se sitä huomasi. Pitää saa just oikealle puolelle tuota kallaa. Nyt se on sinne niin nätisti ees. Katsotaanpa, iskisikö tämä. Kyllä. Ainakin kiinnostu. Ei. Käänty pois. No ei se mitään. Etittää uusi, kun tuo oli vähän sinne rajatapaus. Ajellaan niitä. Silloin täällä aina tulee vastaan, kun ajellaan. Kello on 8. Minä olen vielä tunnin vesillä ja lähden sit pois. No siellä. 2-5. Siellä on vähän isompi merkki pohjassa, niin näinpä katon. Olisiko tämä? Tämä on kyllä niin. En tiedä kyllä. Voi olla, että tämä ei ole kuhaa tämä. Joo, en tiedä. Pitääkö sitä heitä? Tuossahan on pohjassa on parempi. Missä minä sinne? Tässä veneen alla oli ihan kuin olisi ollut parempi kala. No ei se ole kyllä tuo. No voinhan minä tuota kokeilla. Tuo ainakin on kuhaa. Onko tarpeeksi iso kuha? Katsotaan. Mihinkä se kala jää? Kala on siinä. Ei kiinnosta. Heitto kyllä meni tosi hyvin. Se on siinä. Ei oo kovassa liikkeessä. Minä heitän uudelleen. Vähän lähemmäs siitä. Siinä. Nyt näki. Nyt lähti seuraamaan. Nyt iski. No on se. Aika lähelle 50. Ei ihan. Mä oon vähän pienempi. Ihan täysi mitta. 4.7, 4.6. Tuo sama. Hoppa ja hile alpurnus. Otetaan tämäkin matka. Siellä. Missä se näkyy? 15. Siinä on hyvä. Siinä on tuota 50 kuhaa. Totta. Vähän mennään vastaan vaan vielä. Saanko minä sen tuohon? No aika lähelle. Tipuppa siitä. Mulla aina eka heitto lähtee tuosta vauhdista. Nyt näki. Iski. Kyllä. No en tiedä. Ei. No on se aika lähelle 50. 48, 49. Vähän kuhaa. Kylläpä on kuhaa purulla. Kyllä on kaikki antanut reaktion, kun on vaan jiki kohdalleen tippunut. Tuo on tuo hoppajahille alpurnus. Se on kyllä semmonen, se toimii vedessä kuin vedessä, niin samee kuin kirkas vesi kuhalle ja ahvenelle myös. Siellä on 20 nuo. Kokeillaanpa muuten, antaakohan tämä tallentaa nyt video. Se ei alkukaudesta, niin se ei jostain syystä, se ei nauhoittanut nuitia. Näin sen jälkeen on sitä kokeillut. Pisti uusimmat ajurit jossain vaiheessa. Olisiko korjaantunut? Näkis pikkusen paremmin teillekin. Eli tuossa nyt jiki tippuu ja kala on tuossa. Minä nopeasti kellaan vähän lähemmäs, kun se on vauhissa. Nyt tippuu siihen päälle. Joo, näki. Siinä se on, näkyy vähän huonosti. Kahtelle. Siinä kahtelle. Tämäpä ei täräyttänyt. Tää ei kannata toista kertaa enää yrittää. Se on hyvin harvoin tuota iskenyt. Enkä oo kyllä enää hirveästi yrittänytkään. Joskus viime kautena yritin aina uudelleen, mutta se kun on nähnyt. Voihan se vaihtaa tuon jiki kokeilleen sitten. Minä on niin
huono noita uudelle yrittäjille. Tuossakin on kato uusi. Kokeilee mieluummin tätä, kun kuluttaa tuohon aikaan. Siellä on 1, 2, 3 todennäköisesti kuhani jonossa. Nyt jos osuu heitto, niin joku näistä ainakin. Mutta just tähän, mitä minä halusin. Just siihen eteen osuu tämä. Ei. Eikö mukaan antanut mitään reaktiota näin? Tää uus. Ottako työn lahnoja? Että työ kyllä... Ei kun nämähän muuten voi olla lahnoja. Katsotte. Eikä ollut kuhaa, se oli ihan hyvä niinku nähdä. Ellei oo hauki, tietysti tämä voi olla haukki. Totta. Kumpiko se on? Hei, joku kuhaa. No, flipataan kyytti. Taas tämmönen reilu 50 kuhaa. Oho. Noniin, suu auki. Alburnussi. Hieno kuha. Mä katon, siinä jää vielä noita muita, niin... Mä pistän tämä kylmään. Yritän vielä nuit. Siinä on hyvä. Hyvä kuha 15. Onko vähän liian pitkä? Tosi hankala saada. Näkyy. Ei siinä. Oli. Kyllä se vaan iski. Kyllä. Vai ootko hauki? Hyvä kuha, että hauki. Katsotaan, katsotaan. Hyvä kuha. No kuha. Se on läpi. No, me. No, lähe. No, alburnus. Se ravisteli sen tään. No ei se mitään, laitetaan uusi. Onhan noita. Niin justi. Jatketaan. Siellä kympissä. Aika hyvä. Kyllä, ihan hyvä. Hyvä heitto. Nyt näkyy hyvin tuossa näytössäkin tuo. Joo, kyllä. Ei ihan ei saanut korjattua tuo loppuun tuota kalaa, mutta se toksahti. Hieno kuha. Kyllä. No. Onpas se vihaan. Se on vihainen juhannuskuha. Oho, uusi. No, otan kohta niskasti, jos et rauhoitu. Se meni läpi. Hieno. Tämä on 5-7. Kuhaa. Minä lopetan tämän reissun tähän. Tule käymään Pielavedellä viikonloppuna. Mikropiteet tosiaan paikallani. Minä otan näitä alburnuksia. Näillä vielä tänään kalastin näitä kuhia. Lajitelmia mukaan. Siinä on nuo jikipäät. Tuu hakemaan omaa staltteja. Ciao, moro!